Moikka vaan kaikille! Tänään tulee tää toinen ja viimeinen osa Koppervallen lukion remontista. Kiitos tosi paljon kaikille kommenteista. Tuli ihan superkivoja kommentteja viime videoon ja te tykkäsitte katsoa sitä. Ja tänään me tehdään tästä vielä upeampi. Tää ei näytä tässä alussa, että siis niinku tää on ihan hienon näköinen, mutta mun mielestä me saadaan tästä vielä niinku kivemman näköinen. Eli mä nyt tästä teen vähän näitä käytäviä ja mä teen siis tänne tänään kässä luokan, sit mä teen sen teknisen työn luokan ja sit mä teen tuonne alas semmosen niinku kuntosali kautta uimaa alas niinku tilan ja sitten mä vähän uudistin tuolla alakerrassakin näitä juttuja. Mä en itseasiassa tehnyt muutoksia hirveemmin tuonne ulkopuolelle enää. Mä mietin, että mä voisin sit kun me pelataan Let's Playtä, niin luultavasti tehdä tuonne jonkun urheilukentän tai jotain, et koska tää video on taas puoli tuntia, niin mä ajattelin, että mä en halua venyttää tätä vielä pidemmän videoksi. Eli niinku, tää on oikeesti jo taas yksi niinku, iso tämmönen remontti ollut, että on kyllä kestänyt kauan tehdä nää videot. Mut joo, mä halusin tänne vähän noita tommosia pingispöytiä. Mä laitan tänne näitä palkintokaappeja. Tuli hyviä kommentteja, että mä voisin laittaa palkintokaappeja tänne, koska joissain koulussa on sellaisia. Ja sitten välipaloautomaatteja. Noin kai lumista vuorten maalisärjestä, ja sitten yksi on niinku, tästä teinivuoret päkistä. Mä halusin laittaa noita vähän enemmän, kun on tällaisia erilaisia. Ja sitten tosta oli vahingossa seinä kadonnut ja joo, tässä oli oikeasti aika vaikea miettiä, että mitä mä niinku laitan tuohon keskelle tilaan ja näihin käytäviin, mutta mä laitan nyt kaappeja tonne ja sitten mä ajattelin, että mä teen erikseen huoneen, koska nää on jotenkin niin niinku ison näköisiä nää tilat, niin mä halusin vähän silleen, että mä teen tänne jotain pari huonetta, niin tänne tulee sitten niinku rehtorin huone. Joo, mä ajattelin, että mä tarviin reksin huoneen ja mä teen muuten myös opettajan huoneen, mutta se tulee kans niinku sit sinne alakertaan, että alakerrassa on vähän niinku semmoista harrastetilaa ja sellaista. Mä laitan alussa tuohon noin verhot. Mä en ole ihan varma, mä ehkä otan ne pois vai jätinkö mä ne. Mä en ole varma. Mä en tuolla niinku muualla halua käyttää hirveästi niinku verhoja, koska jotenkin, jos mä mietin vaikka niinku meidän kouluun, niin meidän koulussa ei ainakaan ollut siis niinku verhoja missään käytävillä tai silleen, että kun käytävällä on ikkunoita ulos ja silleen. Mutta sitten joissain luokkahuoneissahan, kun eikö ne opettajat saa itse sisustaa vähän niinku sitä huonetta, niin en tiedä, onko teillä esimerkiksi luokassa verhoja, koska mulla ei mitään haju. Mulla on vaan semmoinen niinku mielikuva, että jos on joku yleinen tila tai tälläin, niin et siellä ei silleen hirveästi olisi, mutta sitten esimerkiksi joku niinku tämmönen reksin huone, niin reksi on vähän laittanut sitä nätimmän näköiseksi. Mutta joo, tossa mä vaihan vähän tapettien väriä, laitan maton tonne. Ai niin, joku sanoi, että tää mun Speedpoint-selostus on vähän niinku kuuntelis podcastia, ja mä just mietin sitä, että mä oon aina silleen halunnut tehdä podcasteja, mutta sit mä oon miettinyt, että mulla ei ole mitään niinku, mistä mä selitän, niin tämähän on niinku täydellinen tällainen niinku, että mä voin samaan aikaan selittää jotain omia juttuja, jos mä voin välillä luntata, että mitä mä teen tässä. Että jos mä keksin selitettävää, niin sit mä voin selostaa, että mitä mä teen tässä. Mut niin, mun piti sanoa siitä, kun mä puhuin viime videossa siitä, että mulla oli se positiivinen tulos. Jos ette ole kattonut viime videon, niin tää pandemia juttu, mä en halua sanoa sitä koolalpaa nimeä, koska mä en tiedä, että saako sitä vieläkään sanoa. Kyllä se mun mielestä saa, mut mä nyt skippaan. Jotkut sanoo sitä muuten korreksi. Mut joo, niin mä tein eilen testin, niin nyt se oli jo negatiivinen. Eli mä en enää levitä virusta, ai niin, voiko se edes sanoa? No kai se voi sanoa, eikö kaikki muitkin viruksia ole? Mut joo, niin sitä halusin vaan kertoa, että mä oon vähän niinku terve, kai, en mä tiedä. Mulla siis oli toissa päivä viimeksi niitä lihaskipuja, että eilen ei ollut mitään ja tänään ei ole nyt ollut vielä mitään. Että aika vähällä kop selvisin, että vatsa oli sekaisin ja sitten niitä lihaskipuja tälleen. Mut joo, mä palasin tästä tuonne terveydenhoitajan huoneeseen, koska tää oli jotenkin sellainen niinku ankeen näköinen, niin mä halusin vähän tehdä muutoksia tähän näin. Ja joku itse asiassa kommentoi, että voiko mä tehdä niinku väliseinän tohon, että sit kun siellä on kuraattori ja terkkari samaan aikaan, että se kuraattori ei niinku kuulisi niitä juttuja, mutta tässä simississähän ei oikeasti, tai mä en tiedä, onko tässä yliopistolisarissa edes mitään terkkaria tai tällaista, ei mitään hajua, koska esimerkiksi kun miettii, että Amerikassa toi terveydenhuolto on muutenkin semmoista, että onko niillä edes koulussa mitään terkkaria, koska Suomessahan se on niinku ihan niinku obvious, että on niinku terkkari koulussa ja tälleen, mutta sitten
en mä tiedä, Amerikassa maksaa kaikki lääkärijutut ihan hirveästi, niin ei välttämättä ole. Mutta mä nyt silleen tein, että on niin aina yhteinen tila niille, että täällä ei samaa aikaa ole niin mitään. Ja no tohon olisi voinut niin rakentaa seinän kokonaan, mutta jotenkin en mä tiedä, tulee liian ahtaan näköisesti, mä en halua laittaa. Ja sit mä käytin vähän unelmakodista näitä tämmösiä laatikoita, että sit kun te lataatte tämän galleriasta, niin siinä on luultavasti aika pitkä litania lisäreitä, mitä mä oon käyttänyt, mutta galleriassa pystyy painaa esimerkiksi unelmakotilisäristä, mä oon käyttänyt yli vaan noita laatikoita, eli jos teillä ei ole sitä, niin se ei sinänsä haittaa, mutta kun galleriassa lataa noita juttui, niin siitä pystyy painaa niinku sitä lisäriä, että siinä missä lukee ne litaneet, että mitä kaikki lisärit on käyttänyt, niin siitä pystyy painaa esimerkiksi vaikka sitä unelmakotia, niin sä näet, että mitä tavaroita mä oon käyttänyt, eli vaikka siinä on pitkä litania niitä, niin mä en oo käyttänyt hirveästi kuitenkaan, että siinä on niitä kittejäkin, kun mä oon käyttänyt tätä kultaköynnöstä erittäin paljon. Nyt passasin sanoa se oikein, kun mä oon varmaan niin kuin koko siitä alkuajoissa sanonut sitä muraatiksi. Mut joo, tässä mä muokkasin tästä luokasta tällaisen punasävyisen. Mä halusin, että nämä luokat on isoja. Mä en hirveästi muokannut niitä silleen, niin kuin tietysti pienemmäksi, että jotkut huoneet on silleen pienempiä, mutta mun mielestä tällainen niin kuin iso luokka on kiva. Ja sitten kun mä en ole vielä pelannut tätä ollenkaan tai katsonut videoita, niin mä en tiedä, että onko nämä niin kuin luokat aina ihan täynnä, ei mitään hajua, mutta tänne mä laitan kasveja. Ja tästä huoneesta tulee vähän tällainen, niin kuin esimerkiksi mä oon nyt käyttänyt lemmikkikamaa lisäriä tässä, koska mä halusin tälle hamsterin ja sitten mä laitan toiselle puolelle bubalun, koska en mä tiedä, niin kuin cool olisi ollut, jos meidän koulussa olisi ollut lemmikkejä, koska mä tiedän. Mä en tiedä, onko Keski-Espoon koulussa enää, en tiedä, onko kukaan teistä Espoon Keski-Espoon koulussa, mutta siis sehän on nyt kyllä uusittu ja tälleen, mutta siis anyway, niin siellä oli kuulemma joskus siis tiettekö te jotain niinku lemmikkejä, tai sit se oli vaan joku semmonen juoru, en mä tiedä, mutta siis jotain siellä ilmeisesti on ollut, mä en ole nyt ihan varma, ja sit mä kuulin, että jossain koulussa on just ollut niinku tiettekö te tommosia pieneläimiä, ja sit no kaloja on aika monessa koulussa kyllä ollut, mutta kaikissa koulussa, missä mä oon ollut, niin siellä ei ole kyllä ollut mitään. Mutta mä laitoin tuonne vähän tommosia niinku kissa- ja koirajulisteita, että toi olisi vähän niinku voinut olla semmoinen, mitä se on, niinku, no biologiaa tai jotain, en mä tiedä, siinä on jotain eläinten opiskelua, en mä tiedä. Mutta joo, tässä mä ajattelen, että tää ruokala on kuitenkin ehkä pikkasen liian iso, niin mä pistin tän nyt puoleksi. Mä veikkaan, että tää ei tule ole kuitenkaan niinku täynnä ruokatunnilla, ja jos tulee, niin sitten tuonne ulkopuolelle, kun tossa mä tein tuohon ovet tuonne ulos, niin tuonne ulos voisi lisätä myös pöytiä. Sen itse asiassa voisi niinku tehdäkin tässä, että kun aloittaa Let's Play, niin laittaa tuonne ulos sellaisia pöytiä, että sinne voi mennä myös syömään. Tuohon mä haluaisin laittaa ikkunaa. Mä ajattelin, että mä jätän tuon vitsin maalauksen. Tuohon mun mielestä oli cool, että se näkyy niinku tuonne toiselle puolelle. Mut joo, sen takia mä pienensin tämän ruokatilan, koska mun piti mahduttaa tänne siis se kässähuone ja tekninen huone. Ja joku kommentoi mulle, että voisinko mä tehdä lisää niinku normiluokkahuoneita, mutta mun mielestä nämä luokkahuoneet kai riittää, tai silleen, että tuolla niinku, onko tuolla niinku periaatteessa kaksi normiluokkaa, sitten on niinku koneluokkaa, sitten ylhäälle tulee kuvisluokka ja musiikkiluokka, ja sitten, niin, siinä ne periaatteessa oli, että silloin kun tässä on tää niinku alkuperäinen niinku, mä olisin ollut sairaala, ja se näyttää ihan sairaalalta, mutta alkuperäinen koulu, niin siinähän mun mielestä oli vaan noin pari luokkaa, eikö ollutkin, ja sitten jätti kokonainen ruokala, ja joku sanoi, että voiko mä näyttää ennen ja jälkeen kuvat, niin mä näytän tässä lopussa ennen ja jälkeen videot, eli me voidaan mennä silleen reaaliajassa järkyttymään siitä, että kuinka hirveältä se koulu nyt oikeasti näyttikään, koska niinku sen unohtaa tässä, kun tekee tätä remonttia, ja niinku mä en vieläkään, mä muistun vaan, että se on erittäin semmoinen, tiettekö se niinku valkoinen, ja sit niinku kolkko, että siellä ei hirveästi ole tavaraa. Joku itse asiassa kommentoi mulle sitä, sen koulun pitää olla silleen niinku aika niinku semmonen että siellä ei ole paljon tavaraa sen takia, että se toimisi kaikilla pelaajilla. Mutta mä just mietin sitä, että kun on noita kaikkia tommosia rakennuksia, mitä niinku noi Game Changerit on tehnyt, niin kyllähän niissä on vähän enemmän tavaraa kuitenkin. Että kuitenkin se on niinku se pääjuttu tässä, että mun mielestä Sims voisi tehdä silleen, että mä en nyt tiedä, onko toi se syy vai eikö ne vaan jaksanut, vai oliko se niiden mielestä fine vai onko niinku mitä. Mutta mun mielestä Sims voisi tehdä silleen, että olisi aina kaksi tietysti
se koulu, että tässä automaattisesti olisi vaikka se niinku huonommalla grafiikoilla toimiva koulu, ja galleriasta voisi sitten ladata semmoisen hienomman koulun, missä olisi enemmän tavaraa ja enemmän käytetty tietysti juttuja, mikä voi kuormittaa sun tietokonetta tai jotain. Mä en tiedä, että kun te pelaatte, niin onko teillä asetukset, mullahan on itsellä niinku täysillä, niin onko teillä miten nuo asetukset, että jos teillä on täysillä, niin lagaako teillä esim. Mullahan on niinku siis pelitietokone, että hän niinku on maksanut aika paljon etälleen, mutta sitten mä mietin, että jos on semmoinen niinku peruskone, että kyllähän mäkin silloin, kun mä aloitin pelaa Simsia, niin mä pelasin aina läppärillä silloin teininä, mutta joo, en tiedä, tässä valmistuu kesseluokka. Tuli vaan tässä vielä, kun katsoin ruutuun. Mun mielestä tästä tuli ihan supersöpön näköinen. Jotenkin tää niinku näppärää neulontakamaa-lisäri oli erittäin hyvä lisä, koska no okei, se on silleen, että sit kun mä pelaan tätä, niin ne tuskin menee tonne niinku tonne luokkaan, niinku tietysti tekee kässäjuttuja, mutta on vähän niinku rekvisiittana tässä, että on niinku vähän NS-realistisemman näköinen koulu. Mä en oo ihan varma, että jos tonne olisi laittanut sen joku sanoi, että se on tussitaulu, mutta jos sinne laittaa sen taustalle, niin sitten, että luulisiko ne, että se on niinku koulu, niinku, luulisiko ne, että se on koulu, luokkahuone. Mä en ole ihan varma, että miten se menee, että jos siellä on se, niin menisikö ne sinne. Ja sitten me tehdään tähän viereen tekninen luokka. Mä menisin laittaa alustan kynttilän tekojutuja ja mä ajattelin, että mä laitan sinne kaikki tommosia erilaisia juttuja. Tännehän voisi tehdä jonkun laajennuksen, missä olisi vaikka kynttilän tekoa ja kukkasidontaa ja kaikkea tällaista, mutta tää tulee nyt olemaan tekninen luokka. Siellä päädyssä on just opettajan pöytä. Mä halusin, että toi opettajan pöytä on vähän tollanen erinäköinen. Mun mielestä toi sopii hyvin tonne. Sitten mä vaihoin tästä vähän näiden tapettien väriä. Ja kohta mä vaihan itse asiassa tämän lattian kanssa vähän tummemmaksi. Kuitenkin mä en tiedä, se tumma lattia kanssa sopii tähän silleen semmin hyvin. Ja sit mä laitoin tänne ton ristipistetun toi maalaiselämää lisäosasta. Ja mä halusin laittaa tänne niinku ikkunat toiselle puolelle silleen, niinku, että täällä teknisestä luokassa näkee tonne ruokalaan ja ruokalasta tonne. Ja mä laitoin siihen sitten tommoset niinku NS-rullaverhot, että ne vois niinku laittaa kiinni, että jos tuolla on jotain opiskelijoita, ketkä häiritsee, vaikka Simsissä ne tuskin tulee, että no en tiedä, ne voi tulla siihen kyläämään, mitä siellä tapahtuu. Mut joo, nyt me siirryttiin tänne ylhäälle. Mä skippasin tässä vähän, kun mä vaihoin niinku noi kaikki tapetit tolleen siniseksi ja sitten ton lattian tolleen tummaksi. Mut joo, tässä me tehdään siis musiikkiluokka. Ja mä alus mietin, että mä haluan tätä ihan vähän isommaksi, niin sit mä ajattelen, että mä teen tähän tällaisen jännän muodon ja sit mä laitan siihen niinku lasi-ikkunoita. Mä tykkään siitä, että näissä huoneissa on silleen, että sinne näkee sisälle, koska no okei, se ehkä voi häiritä joitain opiskelijoita, mutta siinä leikisti voi lisätä sit vaikka verhot tai jotain, mutta on siinä silleen nyt niin väliä oo. Mutta mun mielestä nää on vaan vähän silleen, että sitten kun on joku pikkuinen ovi, no onhan siis, niin kuin, no kyllä suunnankoulussakin oli pikkuinen ovi, mutta oli siellä, no en mä tiedä, no tässä Simsissä näyttää vaan jotenkin kolkolta. Ja sit kuitenkin, kun mun pitää itse pelata tuolla, niin sit mä haluun, että niin kuin, sieltä näkee myös pois. Itse asiassa kun mä opiskelin media-assistentiksi, niin meillä oli siellä, kun mä olin Omnias tossa Espoossa, niin jos joku on Kirkkokadulla esim. Opiskelemassa tai ollut, niin tietää tai menossa, niin siellä yksi luokka on semmonen, missä on tietysti te noi lasi-ikkunat silleen niin kuin ulospäin tai silleen, että sieltä näkee. Se oli mun mielestä se ollut tietokoneen luokka, kun siellä on pääosin justiinsa niitä tietokoneen luokkia, koska media-assistentti juttuja, mut joo, niin siellä on sellainen, ja tässä mä halusin niinku käyttää näitä tällaisia lasi-ikkunoita. Ja tänne tulee tää joku vitsin, mikä toi on, DJ-pöytä tai tommonen. Ja sit mä laitan vaan jotain mikrofoneja. Ja tossa oli tommonen DJ-miksauspöytäkin. Mä olisin sen halunnut tänne myös, mutta se ei oikein mahtunut mihinkään. Tossa muuten näkyy toi ikkuna, kun se bukittaa tolleen. Niin mulle kommentoi aika moni, että noi mun ikkunat ei silleen niinku tossa siis pää niinku sisäänkäynnillä, että ne ei bukittaisi silleen, että kun niitä klikkaa, niin sitten se niinku toimisi. Mut mä testasin sitä, niin ne ikkunat silti pukittaa, vaikka niitä painaa. Et mä en tiedä, siinä on joku erilainen juttu. Siinä on tietysti, että jos sulla on niinku, mä näen varmaan, onko tossa niinku puoliseinä, tai siis niinku on kolme seinäkorkeutta ja siinä on se keskiseinäkorkeus, niin jos sä laitat ikkuna silleen, että se on puoliksi tyyliin siinä toisessa kerroksessa, niin silloin se ei mun mielestä silleen toimi niinku kunnolla ja sitä ei oikein voi fiksaa. Mut joo, sitten mä teen tänne vähän jotain tällaisia juttuja. Ai niin, tuohon muuten keskelle tulee kirjasto. Mä unohin kokonaan. Mut joo, sitten mä laitan toiselle puolelle samalla lailla. Se musiikkiluokka nyt oli about valmis. Mä tein sitten silleen, että mä aina välillä
tuntia, että sitten lisät tänne niin kuin jotain koriste-esineitä. Ja sitten luultavasti nyt, kun mä kuvaan tämän voice-overin, mä en ole ihan varma, että haluaisin mä vielä jotain muutoksia tehdä tonne. Että mä saatan vähän lisää jotain tavaroita sinne vielä rekvisiitaksi, mutta mä kyllä aika paljon eilen yöllä yritin mennä lisäilemäänkin noita kaikkia juttuja tonne. Mutta joo, tässä tulee mun mielestä kivan näköinen ja mä tykkään silleen, että täällä olisi näitä kasveja, koska mä haluan tänne vihreyttä. Mä en tiedä, hirveän monessa koulussa ei välttämättä ole kasveja, mutta on Sims ja minä joudun pelaamaan täällä koulussa. Niin sen takia mä halusin tänne paljon kasveja, koska kasvit on parhait. Ja siis niinku mun mielestä tää näyttää heti paljon semmoiselta niinku kotoisammalta ja sit sellaiselta tietysti luovalta tilalta, että tänne kouluun mä voisin todellakin mennä. Ja joo, tossa mä laitoin tuohon pulpetin, että mun mielestä oli hauska sille, että pulpetti olisi tuolla päädyssä, että sit siinä oli vähän jotain niinku, mukaan joku pelikonsoli, jotain CD-levyjä, ja sit mä laitoin näin roskikseen, koska koulussa pitää myös olla roskiksi, koska porukka roskaasi muuten. Joo, sitten, toi oli niin outo, siis legit, kuvisluokka, siinä oli yksi pöytä, oliko se joku 4 tuolia silleen ihan super oudosti, ja sitten 2 maalaustelinettä. Mut joo, yliopistolisärissä oli tullut tollasia, niin mä laitoin noita tonne ylhäälle kohta, niinku koko tonne seinän myöden. Ja sitten mä päätin, että mä haluan tänne 2 pöytää, siis täällä oli leikit vaan 1 pöytä. Ei kun mä laitan tänne itse asiassa 4 pöytää. Mä laitan silleen tälleen, että on periaatteessa 12 niinku paikkaa. Mä halusin laittaa tälleen, koska meillä kun on ollut kuviksen luokkia, niin meillä on ollut just silleen, että on ollut tyyliin tommoset isot pöydät tai jotain. En kyllä kunnolla muista, mutta Saarni itse asiassa ei ollut tolleen, mutta tulee mieleen just niinku ammattikoulu enemmän, koska niitä on niin pitkä aika, kun mä oon ollut koulussa, mä oon niin vanha oikeesti. Ai niin, muuten piti vielä sanoa se, että terkkui kaikille, siis mun ikäisille ja mun vanhemmille seuraajille tai yli 18-vuotiaille. No okei, terkkui kaikille, mut siis tuli super paljon kommentteja justiinsa, että on vähän vampia seuraajia, niin ihana jotenkin kuulla. Sille justiinsa, kun Sims on niin semmonen, että musta tuntuu itse asiassa näitä rakennusvideoita, tai en mä tiedä, jos sä olet niitä vanhempia seuraajia, niin katsotteko te myös mun Let's Play-videoita, vai kiinnostaisi teitä enemmän katsoisit rakennusvideoita ja haasevideoita, mut musta tuntuu, että kun mä en itekään oikein jaksa kommentoida videoihin, että musta tuntuu, että justiinsa, että kaikki nuoremmat kommentoitte enemmän. Ja sit niinku, et ainakaan ite mä hirveesti en kommentoi, paitsi yksi, itse mä muistan sun nimeä, mut yksi kommentoija kommentoi aina ihan superpitkiä viestejä. Sun nimi taas alkaa tyyli yllä, en mä ihan varma mikä sun proffanimi oli, mut siis terkkuja sullekin. En tiedä tunnistatko itses, mut sulla tulee aina semmosia kunnon pitkiä viestejä, mitkä pitää ihan ajatuksella lukea. Mut joo, tässä tulee tää kuvisluokka, mä ajattelin laittaa tänne, näähän on nyt semmosia, mä en tiedä, toivottavasti näissä ei kota tätä peliä hirveesti, koska noi on semmosia bannereit ilmeisesti, että kun tulee niitä jotain, siis kun tässä voi tulla jotain sellaisia, tiettekö te, shakkikerho, mikä se edes niinku on nimeltään, tiettekö te, kun jossain voi tulla vaikka nerd-festivaalit ja tällaisia, niin sitten mä en tiedä, että tuleeko jotain tommosia, niinku, että shakki-festivaali tai jotain semmosia, mä en tiedä, tuleeko sellaisia tonne jonnekin, että sit siellä on niinku noita, ai niin kattokaa tää prohack, mä näin TikTokissa, että toi reppu menee täydellisesti näiden penkkien kanssa, eli kun nostaa 9-kirjaimella ja nostaa 0:lla, niin sen voi nostaa tohon tolleen. Joku muuten sanoi, miksi sille ei toimi toi, niin sun pitää ehkä olla se BB Move Objects koodi päällä, että toi nosto toimii, mä en ole sitä varma. Mut joo, niin niistä festivaaleista, niin mä laitoin noita kylttejä tonne joka puolelle, kun ne on niin semmosia massiivisen näköisiä ja kivoja, niin mun mielestä ne jotenkin sopii. Et sit kun mä tein se shakkihuoneen, niin mä laitan sinnekin. Ja joo, vuodenajat lisäristä, nää on ihan superjees, eli sun täytyy laittaa BB Show Hidden Objects koodi päälle, toi Objects on niin vaikea sana. Mutta sillä koodilla saa noit tollasia, kun vuoden ajassa pystyy askarilla just kaikki kortteja tommosia, niin niitä saa sitten tohon lisättyä. Sitten kohta mä menen, tai silleen, niin kun mä en ihan varmaan näkyy tässä videolla, mutta mä laitan tonne kuvishuoneeseen vähän niin kuin julisteita just siihen ikkunaseinähommaan ja tälleen. Ja tähän mä ajattelin alussa, että mä haluan vaan siis jonkun random tilan silleen, niin kun, että mun mielestä voisi olla hauska, että tässä on joku tällainen, että kun tässä on niin tietysti tämmönen avaratila, niin sit mä päätin, että mä teen tähän kirjastoon. Mun mielestä niin kuin super jees, koska meillä ainakin siis no ala-asteella, ei kun hetkoneen ala-asteellakin oli kirjasta. Kirjasto on kyllä must have ja jännä silleen, että no ehkä siellä Amerikassa, en mä tiedä mitä niillä niin kuin on siellä koulussa, koska ei ole kokemusta, mutta päätin tähän laittaa tämmösen pienen kirjastotilan, että täällähän
tähän, tänne tulee 3 tietokonetta myös, koska yleensä kirjastoissa, kouluissa on justiinsa myös tietokoneita, niin mä halusin laittaa tähän kanssa sellaiset. Ja tässä pientä säätöä tämän kaa. Mun mielestä oli kiva, että siinä ei mitään ovea, vaan tuollaiset niin avonaiset oviaukot. Ja tossa nyt hyllyt tolleen randomisti päällekkäin, niin mä otan ne kohta pois, kun mä tässä nyt vaan yritin kokeilla kaikki eri vaihtoehtoja. Mä laitoin alussa siis nämä hyllyt kanssa niin tähän keskelle, ja tähän mä jätinkin nämä, koska mun mielestä olisi kiva, että toisella puolella on niinku tolleen sohvia, että sä voit mennä tuonne tietysti lukee tai opiskelee rauhassa, ja sitten toisella puolella kuuluu hirveen näpytys, ehkä noihin kirjahyllyt vähän blokkaa sitä ääntä, mutta tähän toisella puolella tulee sitä 3 tietokonetta. Mun täytyy ihan testaa, että pääseekö se sim kävelee tosta oikealta, tosta läpi, mutta mun mielestä nykyään ne simsit pääsee jopa puolen ruudun semmosia niinku, että ennen, kun sä pelasit simsiä, jos sulla oli tuoli vaikka edessä, ja siinä on vaikka 5 kilsaa toiselle puolelle, niin se ei ikinä, se oli silleen, aah, minä en pääse tästä eteenpäin, tietäjät muistaa ton vanhat simsit, kun ei oikeasti pystynyt kävellä mistään, niin kun että sä laitat yhden tuolin sen eteen, niin se oli silleen, aah, en pääse tästä pois, olen jumissa ja kuolen tänne, mut joo, sit kuvisluokkaan, mä halusin vähän noita julisteita, oli jännä, kun se ei näkynyt tuonne toiselle puolelle kokonaan, niin piti sitten laittaa toi toisellekin puolelle täyteen, mut mun mielestä ne on kaikki tommoset julisteet, ne on vaan hienon näköisiä, tää just näyttää mun mielestä enemmän sitä kuvisluokalta, eiks näytäkin? Mun mielestä tosi niin kun nätin näköinen, mä tykkään tosi paljon kyllä tästä. Mä en valta odottaa, että mä pääsen tänne kuvaamaan. Nyt kun tää video tulee, niin mä en nyt vieläkään varmasti, mä en ole vieläkään saanut sähköpostia, että voinko mä nyt kuvata sitä Let's Playtä vai haluuks ne, että se yhteistyövideo on Let's Playtä, kun siis se yhteistyö koskee just tätä backia, että niin kun halutaan, että mä niin kun näytän näitä ominaisuuksia tämmösiä, että kun mulla, mä en tiedä, katsoitte sitä viime videoa, missä mä selitin tästä, mutta siis kun mulla on semmonen kiva haasteidea, niin niiden pitäisi hyväksyä se, että jos se on fine, niin mä voin saman tien kuvaa teille Let's Playtä, koska mä haluan mennä pelaamaan. Mutta mä itse asiassa mietin, että haluaisitteko te nähdä, mä en tiedä, se olisi ehkä vähän liian lyhyt video, tai en mä tiedä, jos mä tekisin sen aidan huostaanotto perheen, ja sitten mä niinku tekisin aidasta teinin, koska nytten se on jossain mun vanhoissa tallennuksissa taaperona, niin jos haluaisitte sitten nähdä video, missä mä tekisin siitä esim. Niinku, ai niin, mä tekisin teinin, mutta siis mulla tuli mieleen yksi juttu vielä, mikä mun pitäisi remppaa. Joku kysyi multa, että aiotko mä remppaa sen auditorion? Niin, sehän on tässä vieressä. Se auditoriokin pitäisi rempata, mutta se ei mun mielestä ollut niin pahaa, että vaan niinku ulkopuolelle. Et jos mä niinku ulkopuolelle remppaisin sen silleen, että se mätsäisi tähän, koska se mun mielestä näkyy tässä vieressä. Eikö se voisi olla ihan kiva teillekin, että voisitte lataa tämän ja sitten voitte lataa se auditorion. Niin mä ehkä nyt senkin voisin remppaa. Kommentoi alas, haluatko nähdä siitä videon. Että periaatteessa mä voisin kuvaa siitäkin videon, mutta sitten tulee nyt vähän tämmöisiä speedbuild-rakennusvideoita. Mutta kommentoi muuten vielä yksi juttu. Tää on kunnon silleen, kommentoi. Mutta haittaako teitä, jos näistä niinku speedbuild-videoissa mä en näy? Koska musta tuntuu, että on enemmän tällainen podcastimäinen, koska mä tuijotan niinku tyyliin audiokäyrää tosta ja mun mikrofonit. Mä en koko ajan kato edes mun niinku näyttöä. Et sit jos mulla on niinku mun webbikamera tässä, niin sit periaatteessa mä enemmän just niinku reagoin tohon, mitä tossa ruudussa tapahtuu mun mielestä. Ja sit jotenkin, en mä tiedä, vaan jotenkin, en mä tiedä, mä jotenkin tykkään. Mä haluan kuvaa lisää speedbuild-videoita ja tällaisia, koska tykkäätte näistä. Ja nää on niin tällaisia, että sun ei edes ole välttämättä pakko katsoa tuota videoa. Sä voit vaan kuunnella, mitä mä hypätän ja kerron mun elämästä. Ja sit niinku sä voit tulla lopussa katsoa, että oo, näyttääpäs erilaiselta tää talo. Tai sit voit vaan katsoa tätä. Siis kun mä oon nähnyt itse asiassa, eikö se, esim. Vaikka tulee mieleen Nova, niin eikö Nova tehnyt jotain semmosia niinku, että tarinoita ja sit siinä pyöri pelikuva. Mut mun mielestä se itse edes pelannut siinä vai pelasko? En mä tiedä. Joskus mä kuulin, että se ei pelaa ja sit joskus ilmeisesti, en mä tiedä. Mut silloin siinä pelikuvaa jotain randomia, sit se vaan höpöttää niitä tarinoita, niin tää on vähän niinku sellainen, että tossa vaan on tollanen niinku, ois juttu pyörii tossa noin, ja sit mä vaan selitän jotain omaa, mut joo, kattokaa, tässä tulee siis tää alakerran, siis tää on niin kolkko, mä en tajua, siis niinku, jos mä haluan mennä, tiettäks te, no okei, mä tein koulun kuntos, oli kuinka hienoa, että ne yleensä on näyttänyt, mutta kuitenkin, että jos koulu, näin iso koulu ja tälleen, niin mä haluan, että täällä kaikki on silleen uutta ja hienoa, joten mä laitan tonne tollaset hienot kuntoilu laitteet ja juoksumatot. Mä laitoin silleen, että niinku ikkunoista sä voit katsoa ulos, kun oppilaat kävelee ohi ja sä juokset siinä. Ja sit kuntosalilla on yleensä peilejä, niin mä laitoin peilejä tänne. Ja simsis pitäisi olla tietysti niitä painonnosto, niitä juttuja, niitä painoja, koska simsis ei ole sellaisia. Tietysti tohon sopisi niin sellainen, missä ne kaikki painot on semmonen metallinen juttu ja sit siinä olisi niitä käsipainoja, niin siihen sopisi sellainen, mutta simsis ei oikeasti hirveästi oo. Et jännä, kun tuli fitnesskamasetti, niin siinä ei sit kuitenkaan tullut
haluttiin, että sitä, sit olisi niinku, mitä kaikkea, olisi vaikka niitä kuminauhoja tai leuanvetotankoja. Siis Sims oikeasti, jos te teette jotain, niin tehkää kunnolla, please. No, ehkä tuohonkin sitten jossain vaiheessa tulee lisää. Mulla olisi itse asiassa semmoinen modi, missä on sellaisia niinku käsipainoja ja tollaisia, että pitäisikö mun testata sitä. Mä oon vähän miettinyt, että mä voisin testata sellaista modia. Mä on kiva kanssa testaa aina näitä modeja. Mut joo, sitten tässä oli pian sääntöä. Mä yritin miettiä, että miten mä niinku saan nää laitettua tänne. Ja yhdessä vaiheessa mä muuten vahingossa poistin portaat tänä alakertaa. Mut joo, sitten tähän mä halusin alussa laittaa niinku tietokonehuoneen. Mut sitten mä laitoin nää tietokoneet tälleen. Ja sit mä aloin miettiä, että miten mä niinku laitan tänne. Ja mä halusin jättää nää tällaiset ns. Vanhanaikaisemman näköiset koneet, niin sit mä päätin, että mä en tee tosta huonetta, että kun ilmeisesti on joku tietokonekerho hommeli tai joku semmoi, niin tota, ne voi sit tulla tonne alas, tai mä en tiedä, tunnistaaks ne edes niitä tietokoneet, kun siellä on kirjastossa tietokoneita ja sit siellä muualla on, mä en tiedä, tuleeks ne kokoontuuks ne edes samoille tietokoneille, mut mä halusin, että toi on niinku tosta tolleen avonaisesti, ja sit shakkihuone on tällainen umpinainen huone, koska tota, shakki vaatii keskittymistä, niin tota, halusin, että täällä sitten on tämmönen keskittymistila ja sinne kanssa tuli kultaköynnöstä ja sitten tässä on tää tota, tämmöinen banneri juttu ja sitten mä laitoin 3 jotain random julistetta tohon vaan rekvisiitaksi ja sitten tosta puuttuu ovi, piti laittaa se tohon ja sitten tässä mä mietin, mitä ihmettä mä nyt tänne laitan ja sitten mä tajusin, että mulla ei ole opettajan huonetta eli tehdään tänne opettajalle tämmönen pieni hengähdystila ja tässä lisärissähän tuli siis opettajalle oma ovi, että jos laittaa opettajan huoneen oven, niin sitten tota, sinne ei kävele oppilaat, niin laitoin tuohon semmosen. Siinä on ilmeisesti joku tommoinen kylttijuttukin tai joku tollainen. Mä en tiedä muuten, että laitoinko mä tuon oven edes oikeinpäin, koska tuli mieleen, että tuossa on tommoinen metallikyltti tuolla puolella, ja sitten ihan kuin siinä toisella puolella, jos on joku paperilappu, en mä tiedä. Mut joo, tänne opettajahuoneeseen mä ajattelin, että mä laitan vaan ihan tämmösen perus tota, ruokapöytäjutun. Mä itse asiassa tajusin yhden jutun, mikä mun olisi pitänyt laittaa tänne, ja se on jääkaappi, koska opettajat ei välttämättä mene ruokalaan syömään, niin täällä olisi pitänyt olla jääkaappi, että ne voi tulla tänne ottaa pientä snacksia. Eli sen mä luultavasti voisin lisätä tänne vielä. Mä en ole ihan varma muistaks mä nyt, kun mä me esittelen tätä, niin no katsotaan, jos mä muistan lisää se jääkaapi tonne, tai mahtuuko se tonne, mä en ihan sata varma. Mutta olisi kiva, koska sitten ne vois niinku tuolla myös tota, säilyttää niiden eväitä, vaikka eihän ne ota eväitä, mutta kuitenkin siellä leikistä olisi eväitä, ja sitten ne vois syödä myös tuolla, ettei tarvi mennä sinne ruokalan buffettiin niiden oppilaiden kanssa. Mä laitan tonne jättikokoisen telkkarin, koska en mä tiedä, jos niillä on vaikka jotain kokouksia tai jotain, niin musta on kiva, että siellä on niinku tommonen, että ne voi siitä sit katsoa, että mä ensin alussa laittaa sen tota, tussitauluhommelin, mut sit mä päätin, että mä laitan ton. Ja yliopistolisäristä oli tullut tommonen kiva, niinku, mikä toi ikinä onkaan, siinä on vähän niinku tussitaulua myös, että siihen voisit kirjoittaa jotain tärkeitä juttui. Sit mä laitoin itse asiassa, tossa huomaatte, että siinä on Brightchesterin ja Foxburyn tommoset niinku Foxburyn tommoset bannerit, niin mä halusin, koska tiettekö te teinivuodet lisäristä, senhän jälkeen ne vähän niinku siirtyy yliopistoon, että tää koulu ja yliopisto tekisi vähän jotain yhteistyötä, niin siellä on niinku valmiina noi tota bannerit, että nää sit info, että joo, tän koulun jälkeen hakekaa sitten yliopistoon ja silleen. Ja tota, nytten tässä mä en ole varma näkyyks tää tässä, mutta mä niinku laitoin noin rappuset tonne uudestaan ja sit tonne jäi tota tommonen kolo, niin mä ajattelin, mä laitan tonne vähän jotain tommosta tekemistä, että siinä on pöytäfutis ja toi tommonen joku random, mikä kokoaa laama, mikä toi peli edes on, en oo varma. Vaihan tästä tän lattian värin niinku näkyy, mun mielestä ehkä sopii tänne alakertaan paremmin. Mulla jotenkin meni moti, kun mä oon liian kauan ollut tuolla samalla lattialla tuolla ylhäällä sisustellut, niin sit jotenkin se pisti silmään, niin päätin vaihtaa tän ja sit tänne vähän kasvei. Tää on kuitenkin kellarikerros, niin tota, tarvii vähän jotain tällaista, niin kuin, ettei ole niin tunkkosen näköinen. Sitten mä laitoin tuohon muuten tuommoisen jättikokoisen pelimasinan, niin kuin näkyy, ja sitten mä laitan julisteet tolleen. Mä halusin, että täällä alhaalla on tämmöiset kunnon harrastetilat, ja sitten kun niin kuin mulla on niitä teinejä täällä, niin mä haluan, että ne teinit nauttii täällä, että ne voi tulla tänne just niin kuin koulusta niin kuin oppitunnien välissä niin kuin justiinsa pelailee ja tälleen, ja vaikka koulun jälkeenkin voi tyyli jäädä tänne. Mä en ole varma, saako tänne jäädä koulun jälkeen, vai pitääkö sitten mennä niihin muihin aktiviteettijuttuihin. Mut hei, tää alkaa oikeasti olla kohta valmis, että mä oon niinku offscreenina vaan pikkasen lisäillyt tänne tietysti jotain sisustuselementtejä, eli mennään vaan suoraan katsoa, miltä tää nyt näyttää, eli se jääkaappi sinne opettajahuoneeseen. Eli tää koulu näytti siis tältä, eli erittäin tällainen vaaleateemainen, näyttää niin oudolta, eli nämä kaikki ikkunat ja kaikki mä oon sit niinku vaihtanut, eli mä en niinku tehnyt periaatteessa mitään niinku lisärakennuksia tai sellaisia, että tää näyttää niinku samalta ulkoa, niinku nää seinät yms, mut mä vaan muokkasin kaikki väriä.
kaverit yömmäs. Mut joo, mennään vaan kattoo. Eli siis täältä, kun tullaan sisälle, niin tää, mä en tiedä miksi tossa on, niin toi on vaan tommonen niin kuin random katoshomma tai tollanen tossa. Sitten näyttää tältä, eli tota, ei herra jästäs. Okei, tässä on kuvisluokka. Joo, näyttää ihan sairaalalta oikeesti. Täällä on musiikin luokka. Tääkin on ihan hirveän näköinen, en jotenkin yhtään tykkää tosta koko lattiamatosta. Sitten mennään katsoa alhaalta, eli herra jestas, okei. Ruokala oli siis vaan tällainen, siis tää on ihan hirveän näköinen, mä en käsitä. Ja sitten täällä on yksi luokkahuone. Nää luokkahuoneet on nyt ihan ok, mutta tää lattia jotenkin en tykkää ollenkaan. Sitten on tää huone, eli identtinen. Sitten on joku random, mä en ole varmaan oli niitä jotain tämmösiä, niinku onks tää nyt joku taukotila tai jotain. Sitten onks tää niinku reksihuone, ei mitään hajua. Sitten on vessat, oli tälleen niinku, että tonne saa mennä, niin jo tänne saa mennä miehet ja tänne saa mennä miehet ja naiset. Mä tein uniseks vessat itse. Täällä on lisää vessoja. Sitten katsotaan vielä tää alhaalta. Eli alhaalta näyttää tältä. Oh my god. Eli siis kuntoiluhuone näyttää tulta. Shakkihuone tommonen. Tietokonehuone tommonen. Sitä on ihan kauheen näköinen. Joo, sit mennään lataan mun tekemä talo ja katsotaan, tai siis uudelleen remontoitu talo ja katsotaan näyttääkö se erilaisemmalta. Eli lataa, kohta tulee kivemman näköinen koulu mun mielestä. Okei, voitte sanoa teidän mielipiteen. Mä tein äsken offscreenin tänne parkkipaikan ja pari autoa ja sit mä laitoin tänne pyöräparkin ja mä laitoin tänne pyöriin, koska opiskelijat voi tulla pyörällä sit kouluun, niin mä haluaisin, että tossa on tolleen. Eli tältä tää näyttää niin kuin täältä ulkopuolelta. Kyllä tää mun mielestä näyttää heti paljon paremmalta ainakin mun mielestä. Kommentoi ihmeessä, mitä mieltä sä oot. Mutta katsotaan täältä joka puolelta. Eli nää ikkunat kaikki on vaihdettu tämmöiseksi mun mielestä kivemmän näköiseksi. Täältä ulkoa mä vaan vaihdoin noiden tavaroiden värit, että tän ulkopihan voisi periaatteessa tänne lisää jotain, tiedättekö te, penkkejä, kun tosta pääsee suoraan ruokalaan. Mut joo, siis ei herra jästäs, okei. Katsotaan täältä kuvakulmasta. Näyttää tältä. Sit mennään tälleen ja tälleen. Okei, tää on niin paljon erilaisempi, herra jästäs. Okei, mistä me lähdetään liikkeelle? Eli täällä on meidän ruokatila, eli täällä on nämä ruokapöydät, sitten täällä on tämä buffet-juttu, missä saa haettua ruokaa. Toisella puolella on tällainen, missä nämä kokit tekee sitten tätä ruokaa. Joku sanoi, että tämä voisi toimia myös köksänkeittiönä, totta tuokin. Sitten mennään vaikka katsoa ensimmäinen luokkahuone, eli tämän näköinen. Mun mielestä tämä näyttää tosi hyvältä. Oh my god, nämä leijalle pitää fiksaa. Mä siis muokkasin tuon terassin korkeutta, niin noi tavarat jäi sen takia, mutta joo, tässä on tämä huone. Sitten täällä on vaan perus tällainen käytävä, missä on paljon lokerikkoja. Täältä pääsee reksin huoneeseen, eli vähän erinäköisempi kuin se yksi reksin huone. Eli tollanen. Tähän ehkä olisi voinut seinälle jotain laittaa, mutta joo. Sitten täällä on myös käytävää. Sitten on meidän vessat, eli vessat on myös vähän erinäköisemmät. Eli tällaista. Olisi voinut muuten alas laittaa myös noita kuivaus tommosia juttuja, mutta joo. Eli tällaiset vessat. Sitten tässä on tää aulatila. Täällä on niinku pingispöytää tossa tolleen. Ei tää nyt, kyllä tää ihan ok näyttää mun mielestä. Siinä on palkintokaappeista. Mä laitan tohon vaan jotain tollasta. Tuolla joku random penkki. Sitten meillä on tietokonehuone täällä, eli tämän näköinen. Mä sitä on kans kivan näköinen. Tuolla on vähän tommosia tabletteja ja laatikoita. Siinä löytyy välipala-automaattia. Sitten täällä on vaan joku tämmönen random tila. Tähän ehkä olisi voinut laittaa jotain. Ehkä vähän, no en mä tiedä, ihan kiva, että täällä on myös vähän tämmösiä avaroita, mutta tähän ehkä joku pöytä tai joku, en mä tiedä. Sitten mennään terkkarin huoneeseen, eli tämän näköinen. Ja toiselta puolelta täällä on tää hoitopuoli, eli tällainen. Mun mielestä tää näyttää silleen hyvältä ja sellaiselta, että tänne uskaltaa tulla. Mut joo, eli tommonen. Sitten meillä tota oli ainin kässäluokka on täällä, eli tämän näköinen. Mun mielestä tää on kans tosi nätin näköinen. Sitten on teknisen työn luokka, eli tämän näköinen. Tää tota, oho, offscreenin nää, tota, mä lisäsin tänne vaan tavaroita ja mä olin poistanut. Ja mä vaan lisäsin siis seinille jotain juttuja, mut joo, eli tän näköinen. Mitä pitäisikö tää olla mieluummin ehkä vaikka ton värisenä. Tänne mä laitoin kans vähän tavaraa, niin kuin näkyy. Mä laitoin tänne ylimääräisiä tavaroita, mutta mä unohdin sijoittaa nää. Mutta ei se mitään. Eli tolleen. Ja sitten katsotaan täältä vielä tää luokkahuone. Eli täällä oli tämmönen tota punateemainen tai punaista ja vähän vihreätä. Eli tällainen luokkahuone. Tää on kans ihan kiva mun mielestä. Ja joo, tässä oli niinku tää alakerta. Eiks me katsottukin kaikki? Kyllä. Sitten mennään katsoa vaikka yläkerta. Eli kun tullaan ylös, niin täällä on suoraan musiikin luokka. Mä laitan tohon muuten tommoset jouluvalat tai tollaset. Mutta tämän näköistä. Mun mielestä tääkin on kyllä kivemman näköinen, mitä se
oli alkuperäisesti. Sitten tuossa on joku tollainen hengauspiste ja toisella puolella sama, mutta siinä on akvaario. Sitten katsotaan täältä, eli laitetaanpas nyt seinät näkyviin tällä ja kaikki. Eli siinä on myös joku random tommonen tila. Siellä on toi kirjastoalue tai tommonen random läpikulkuhomma. Sitten on täällä vähän kaappeja, kirjoja, julisteita. Sitten mennään kuvisluokkaan, eli kuvisluokka näyttää tältä. Täällä on kans tosi paljon kaikkea tavaraa. Mun mielestä tää näytti vaan kivalta, kun laittoi täyteen. Siinä on muuten lavuaari, että siis kun pitää pestä justiin sanoitua pensseleitä, niin löytyy semmonen. Tää on mun mielestä kans nätin näköinen. Sitten mennään katsoa alakerta, eli alakerta näyttää tältä. Eli tää on aika erinäköinen kuin viimeksi. Tää oli ihan semmonen kolkko, mut joo. Eli täällä löytyy pelikonetta, tämmöstä pientä tekemistä teineille. Sitten löytyy nämä vessat, eli tässä on tää, tää ja tää. Näistä mä vaihdoin vaan tapetit ja laitoin kasvit. Sitten on opettajan huone, eli tämän näköinen. Mä laitoin tonne ton jääkaapin, niin ne voi sit täällä. Sitten mä laitoin tonne tommosen paperikasa, että siellä on joku opettaja vähän sotkenut. Sitten on tietokonepiste, eli tällainen. Tohon olisi voinut kyllä itse asiassa laittaa ehkä jonkun jonkun taulun tai jonkun, mutta siinä ei nyt ole mitään. Sitten on shakkihuone, eli tällainen. Todella simppeli, mutta ne kaipaa rauhaa. Ja sitten täällä on tää kuntohuone, eli voi vähän joogailla ja kuntoilla ja sitten vielä rentoutua uimalla. Mun mielestä tästä tuli kyllä tosi kivan näköinen. Kommentoi alas itse, mitä mieltä sä oot. Aiotko lataa tän? Mun galleria on Netteplay, eli sieltä voi ladata tän. Mä en tiedä, no kyllä tää näyttää hyvältä mun mielestä. Jos vertaa siihen edelliseen, niin on täällä aika paljon muutosta. Eli voidaan vielä katsoa tällä. Eli ylhäältä näyttää tältä, näin. Kyllä tää on silleen paljon värikkäämpi ja tämmönen kivemman näköinen mun mielestä. Eli mä laitan tän galleriaan, mä voin näyttää nopeasti. Tänne kun laittaa EA-tilin tunnus ja kirjoittaa Netteplay, niin sitten löydätte mun kaikki nää jutut. Eli toi on siis mun Origin tunnus, eli tätä kautta löydätte kaikki mun tekemät talot. Mut joo, me nähdään ensi videossa. Muista heittää peukut pystyyn videolle. Kommentoi alas, mitä mieltä sä oot tästä lukiosta. Onko tää sun mielestä kivemman näköinen kuin se EA:n oma vai mitä? Aiotko itse ehkä remontoida? Ootko remontoinut jo lukioon? Ja joo, me nähdään ensi videossa. Toivottavasti pidit tästä videosta. Muista heittää peukut pystyyn videolle. Me nähdään ensi videossa. Moi moi!